Lapsi- ja perhepalveluiden muutosohjelma LAPE parantaa kaikkien Suomessa asuvien lasten ja nuorten hyvinvointia. Kokoamme lasten, nuorten ja perheiden palvelut yhteen niin, että sopivan tuen saaminen oikeaan aikaan helpottuu. Näin lapset ja nuoret ovat tasa-arvoisempia, vaikka heidän perheensä ja taustansa olisivat erilaisia. Toimintaa ohjaavat lapsen oikeudet ja etu. Yksilölliset tilanteet ja perheiden monimuotoisuus otetaan palveluissa huomioon nykyistä paremmin. Apua tarjotaan varhaisessa vaiheessa ja ongelmiin tartutaan heti. Nykyiset lasten ja perheiden palvelut ovat hajallaan eri tahoilla, joiden välillä tieto ei välttämättä kulje. Tukea tarvitsevan perheen on vaikea tietää, mistä apu löytyy. Tulevaisuudessa palvelut ovat lähellä ja avun saa helpommin. Lasten, nuorten ja perheiden palvelut muodostavat kokonaisuuden, jossa eri alojen asiantuntijat toimivat yhteistyössä. Tukea tarvitseva kohtaa ammattilaisen, joka huolehtii siitä, että lapsi tai perhe saa kokonaisvaltaista, tarpeitaan vastaavaa apua. Tukemalla vanhemmuutta ja keskinäistä vuorovaikutusta lisätään perheen omia voimavaroja selvitä erilaisista elämäntilanteista. Kehitämme vuosina 2017 ja 2018 lapsi- ja perhepalveluja yhteensä 19 maakunnallisessa kehittämishankkeessa, joissa otetaan huomioon sote-uudistus. Kehittämiseen osallistuvat myös lapset, nuoret ja perheet sekä järjestöt ja seurakunnat. Rakennamme siltoja kuntien ja maakuntien vastuulla olevien palvelujen välille lasten ja perheiden ehdoilla. Perhekeskusmalli tuo matalan kynnyksen palvelut ja avoimet kohtaamispaikat lasten ja perheiden lähelle. Koulut ja oppilaitokset tukevat entistä paremmin oppilaiden ja opiskelijoiden oppimista ja hyvinvointia. Erityistason palvelut sovitetaan paremmin yhteen ja tuodaan lasten ja perheiden arkeen. Toimintakulttuuri kunnissa ja maakunnissa uudistuu lapsiystävälliseksi. Päätösten vaikutukset lapsiin arvioidaan jo ennakkoon nykyistä paremmin. No niin, siinä oli aika tiiviisti kerrottu ja Maria-Kaisa avaa samoja asioita varmaan nyt laajemmin sitten. Hyvät lasten, nuorten ja perheiden hyvinvoinnin edistäjät. Otetaan sellainen äänestys. Tämä oli meidän pikaponnistus nyt viimeisen kuukauden aikana tämmöisen videon tuottaminen. Että käsi ylös, josta tuntuu, että kyllä tämä ihan niin kuin toimi. Tämä oli toimiva. Että voisitte käyttää tästä vaikka jossain oman maakunnan. Kenestä tuntuu, että ei tätä kehtäisi näyttää maakunnan tilaisuudessa? Ei kukaan uskalla. Nyt vaaditaan rohkeutta. Joo, nyt olisi täytys. Mutta ainakin me ollaan ihan tyytyväisiä, että tämä kuvaa ihan hyvin niitä LAPEn tavoitteita ja uuden kunnan, maakunnan ja myöskin sivistyksen ja soten sillan rakentajina. Tuossa Liisa-Maria Voipiopulkki käsitteli tuota sote-uudistusta niin kuin isona kokonaisuutena, jossa on tietenkin sitten on lasten, nuorten, perheiden palvelut, työikäisten palvelut, ikäihmisten palvelut ja jos ajatellaan niin näin, tätä isoa kokonaisuutta, niin, sitten tämä, niin minun oma näkemys on se, että juuri tässä lasten, nuorten, perheiden palvelukokonaisuudessa on kaikkein eniten sitä sillan rakentamista kunnan, maakunnan, sivistyksen ja soten välillä, jotta oikeasti me tehtäisiin lapsille, nuorille, perheille parempaa arkea. Ja sen vuoksi on niin todella tärkeää, että se LAPE-ajattelu, LAPE-osaaminen, LAPE-innovaatiot ja näkemykset niin siellä maakunnan tasolla kuin myöskin täällä valtakunnallisesti on hyvässä vuoropuhelussa tämän sote-valmistelun ja myöskin uusi kuntavalmistelun kanssa. Tuossa aamupäivän aikana oli jo keskustelua ja siitä, että kyse on LAPEssa ja myöskin siinä, mitä me ollaan tekemässä, niin eriarvoisuuden vähentämisestä, että ei ole kyse vain siitä, että me halutaan saada palvelut hyviksi, vaan halutaan näkymään vaikutuksia siellä lasten, nuorten, perheiden arjessa ja heidän läheisissä kannattelevissa ihmissuhteissa ja niiden kohenemisessa. Otin tuohon esille niin kuin joitakin ihan tavallaan
nykyisen tilanteen kuvauksia ja tosiasioita, ettei tavallaan niin irtaannuta liian kauaksi johonkin hallintorakennelmiin ja niin siitä lapsen, nuoren ja perheen arjesta. Ja niin Lea toi esille luennossaan siitä, että miten merkittävä vaikutus sillä 1984 lapsen huoltotapaamislain muutoksella, jossa kuritusväkivalta kiellettiin, miten merkittävä vaikutus sillä on ollut niin monen vuosikymmenen aikana niihin lasten ja nuorten kasvuolosuhteisiin kotona ja niiden kohenemiseen. Ja se myöskin näkyy ihan niissä lasten esimerkiksi kouluterveyskyselyssä, lapsiuhritutkimuksessa antamissa, lasten omiin kokemuksiin perustuvissa vastauksissa, joita tässä tulee esille. Mutta että vaikka monella lapsella olosuhteet niin kotona, koulussa, kaveripiirissä on kohentuneet, niin kuitenkin meillä on edelleen huomattava osa lapsia, ja joilla tilanne ei ole yhtä hyvä kuin heidän muilla ikätovereillaan. Ja varmasti kysymykset, mitkä liittyvät vaikkapa koulumenestykseen, harrastusten tukemiseen, sieltä vanhempien puolelta, niin on asioita, joissa on taustalla myös tätä eriarvoisuutta. Eli tarkoitan sitä, että vanhempien kyky olla vuorovaikutuksessa lastensa kanssa, tukea heitä niin kouluasiassa kuin harrastusasiassa, vaikuttaa hyvin kokonaisvaltaisesti siihen lapsen hyvinvointiin ja tuleviin mahdollisuuksiin. Ja sen vuoksi tässä LAPE-näkökulmassa olemme halunneet juuri tähän lasten ja vanhempien vuorovaikutusasioihin, vanhemmuuteen ja sen tukemiseen myöskin panostaa ja kiinnittää huomiota. Olikohan viime syksynä Kuopiossa oli LAPE-tilaisuus, jossa Kuopion peruspalvelujohtaja Mari Antikainen kiteytti todella hyvin, että LAPE vie arvot ja eurot samaan suuntaan, ja halusin lainata sen tähän otsikoksi. Eli samalla kun me vähennämme sitä lasten eriarvoisuutta, lisäämme yhdenvertaisuutta ja hyvinvointia, vahvistamme lasten ja nuorten perheiden omia voimavaroja, niin meillä on myöskin tavoite hillitä kustannusten kasvua ja pitemmällä aikavälillä myöskin alentaa menoja sitä kautta, että ehkäisevien palvelujen ja varhaisen tuen vaikuttavuus ja osuvuus vahvistuu ja korjaavien palvelujen menot alenevat. Ja jos ajatellaan tätä kunta-maakunta-sillan rakentamista tässä kohtaa, niin on hyvin tärkeää, että me saamme toimimaan myöskin tämän kustannusten alenemisasian ja ne tavoitteet sekä kunnan että ja maakunnan kannalta kannustavasti ja yhteensopivasti. Että kykenemme tukemaan sitä, että erilaiset verkostot ja kumppanuudet ja sillan rakennukset muotoutuu niin, että että tulevaisuudessa tämmöinen osa-optimointi minimoituisi, että kunta katsoo, että nämä on maakunnan vastuulla, näin kuuluu meille tai päinvastoin. No, miten vielä tuosta arvojen ja euron menevistä samaan suuntaan, että miten me sitä koitamme tässä LAPEssa saada aikaan, niin minusta sekin on hyvä niin kuin panna merkille tai ajatella, miettiä sitä, että tässä aikaisempina vuosina aika usein niin kuin näillä valtion ohjaus ja millä on pyritty saamaan muutosta aikaan, on perustunut siihen, että on säädetty joku laki tai annettu joku määräys tai annettu joku korvamerkitty tai vähemmän korvamerkitty raha siihen, että tehkää näin. Ja tässä LAPE-kokonaisuudessa nyt koitamme lähestyä toisella tavalla, tietyllä tavalla niin kuin pehmeämmin keinoin, valmentamalla, kouluttamalla, vertaisoppimisella. Koitamme sitouttaa jokaisen maakunnan ja myöskin kunnan päättäjät, virkajohdon, ammattilaiset, järjestöt, seurakunnat vähän sote- ja sivistystoimen rajat ylittävään palveluiden lapsi- ja perhelähtöiseen uudistamiseen vuoden 2019 jälkeiseen toimintaympäristöön. Kyse on aika paljon myöskin johtamisesta ja kokonaisuuden johtamisen oppimisesta. Voidaan puhua myöskin niin kuin hienosti sanottuna että siiloutumisen ja systeemisten ongelmien purkamisesta tässä lasten, nuorten, perheiden asiakasryhmässä. No, toisaalta samalla haluamme sitouttaa ammattilaiset johdon lasten, nuorten, perheiden parempaan kohtaamiseen ja osallistamiseen, eli siihen, että ne asiakkaat, lapset, nuoret ja perheet oikeasti nähdään kokonaisvaltaisesti, ja että heillä on myös itsellään mahdollisuus vaikuttaa niihin palveluihin, ja että niissä palveluissa syntyy niin kuin luottamuksellinen suhde
etenkin lasten ja nuorten ja ammattilaisten kesken. No, jos vielä palataan tähän sote-sivistyskokonaisuuteen ja sillan rakentamiseen, niin on hyvä niin kuin, lähtee myöskin sitä perusasioista, että miksi Lape on laitettu pystyyn, miksi hallitus on sen halunnut aloittaa. Siksi, että on todettu, että tämä hajanainen palvelujen ja tuen kokonaisuus ei toimi lapsi- ja perhelähtöisesti, vaan niin kuin omalta osaltaan on niin kuin kasvattamassa niitä kustannuksia. Eli samalla kun palvelut on sotea, sivistystä, nuorisotyötä, liikuntaa, myöskin työllisyyttä, yhdyskuntasuunnittelua, meillä on monia yksityisiä toimijoita, järjestöjä, seurakuntia, niin samalla sitten se suunnittelu, ohjaus, tiedonhallinta, budjetointi ja myöskin ammattilaisten koulutus on sektoroitunut ja siiloutunut näiden niin kuin eri hallinnon osien ja professioiden ja ammattikuntien mukaan, joka on vaikeuttanut sitä lapsen ja nuoren perheen sopivan tuen saamista oikeaan aikaan. Ja näillä Lapeen maakunnallisilla muutosohjelmilla, joita nyt tämän vuoden alusta olette mukana käynnistämässä, niin haemme juuri ratkaisua ja tavallaan pyrimme koko ajan luomaan niitä siltoja kunnan ja maakunnan sivistyksen ja soteen, myöskin erässä tapauksessa varmaan yhdyskuntasuunnittelun, työllisyyden, myöskin muiden lasten ja nuorten hyvinvointiin vaikuttavien toimijoiden kesken. Miten muuten, mä oon huomannut, että aikamoinen vilske on käynyt myöskin tuolla Lapeen rekrytoinnissa eri maakunnissa, että miten moni teistä on nyt vuoden alussa aloittanut näissä maakuntien muutosohjelmissa ihan työtehtävissä, käsi ylös. Vau, hienoa. Todella paljon ja tervetuloa tähän Lape-yhteisöön. No, jotta asiat ei ole sitten liian yksinkertaisia, niin samaan aikaan kun me teemme tätä Lape-uudistustyötä ja meillä on tässä vahvat näkemykset, että miten asioiden pitäisi sujua mennä eteenpäin, niin käynnissä on hallitusohjelmaan perustuen myöskin monta muuta uudistusta. Tavallaan niin kuin hyvin monet palikat on ilmassa. Sote-palikat on ilmassa ja asettuvat varmaan toivon mukaan kesän mennessä johonkin asentoon. Uuden kunnan lainsäädännöt on valmistelussa, ammatillisen koulutuksen reformi. Ja lisäksi on sitten muita kärkihankkeita, joilla on myöskin omat tavoitteensa ja lähestymiskulmansa lasten ja nuorten hyvinvointiin. Ja tämän alkuvuoden ja myöskin viime syksyn aikana tältä Lapeen näkökulmasta me olemme nähneet välttämättömänä, että vuoropuhelua ja keskinäistä keskustelua ja yhteisymmärrystä kaikkien näiden eri palikoita liikuttelevien toimijoiden tahojen reformien ja kärkihankkeiden välillä lisättäisiin. Ja näemme sen tärkeänä myöskin siksi, että jos ajatellaan sitä, että mitä tapahtuu siellä kunnassa, mitä tapahtuu maakunnassa, niin näiden eri toiminnat pitäisi saada myöskin siellä paikallisesti ja alueellisesti yhteensovittumaan. Ja mielellään niin, että vuoden 2019 jälkeenkin asiat liikkuisivat niin kuin hyvään suuntaan, eikä se hyvä työ, jota näissä tehdään, niin loppuisi siihen. No sitten haluaisin niin kuin arvioida sitä tältä Lapeen näkökulmasta, että miltä tilanne sitten näyttää, ottaen huomioon sote-uudistuksen vaiheet ja niistä saadut tiedot, että onnistuuko se hajanaisuuden vähentäminen, onnistuuko kustannusten vähentäminen, lapsi- ja perhelähtöisyys. Ja käytän tässä taustana myöskin kyselyä, jonka me toteutimme tässä helmikuun lopun aikana keskeisille Lape-toimijoille, joka liittyy tuohon valinnanvapauden toteuttamiseen. Ja on selvää, että on todella paljon mahdollisuuksia saada lasten, nuorten, perheiden palvelut paremmin yhteensovitettua, mukaan lukien se, että erityispalvelut saataisiin jalkautumaan paremmin lapsen arkeen. Tuo maakunnan niin sanottu vahva järjestäjä antaa mahdollisuuksia varsinkin lastensuojelussa, vammaispalveluissa, pitkäaikaissairaiden lasten palveluissa niin kuin laadullisesti tasaisempaan palveluun ja yhdenvertaisuuden lisääntymiseen. On mahdollisuuksia päästä tämmöiseen ketterämpään, nopeaan, tasavertaisempaan hoitotarpeen arviointiin niin
jos ajatellaan lasten tämmöisissä korvatulehduksissa, pikkuhaavereissa, tapaturmissa, kuten toivon mukaan myöskin se perheen niin kuin monimuotoisemmissa psykososiaalisissa ongelmissa. Asiakkaan tiedon kulkemiseen ja asiakassuunnitelmien kokoamiseen ainakin soten sisällä on sen hyväksi on tehty paljon työtä ja lainsäädäntökin on uudistumassa. Sähköisten digipalveluiden tarjonta on lisääntymässä ja ainakin tämmöinen asiakaslähtöisyyden ja kokemusasiantuntijuuden vahvistamisen eetos on hyvin vahva tässä sote-valmistelussa, että sen myötä täytyy voida uskoa ja luottaa, että myöskin lapsen, nuoren, isän ja äidin palautetta ja kokemusta tullaan arvostamaan jatkossa enemmän palveluiden suunnittelussa ja laadun arvioinnissa. Ja ylipäätään tämmöinen uudistusmyönteinen ilmapiiri ja halu rajojen ylittämiseen on myönteinen lasten ja nuorten kannalta, mikä näkyy nyt vaikka tänä päivänä siinä, että opetuskulttuuriministeri oli meillä avaamassa ja tuo selvästi esille sen, että he haluavat olla mukana tekemässä tätä yhdessä sosiaali- ja terveysministeriön kanssa. No, entä sitten riskejä siihen, että väheneekö hajanaisuus vai käykö niin, että päädymme nyt nykyisellään yhdellä tavalla hajanaisesta järjestelmästä jollakin toisella tavalla hajanaiseen palvelukokonaisuuteen. Tuossa kun teimme kyselyn tästä valinnanvapausnäkökulmasta LAPE-toimijoille, niin siinä näyttäytyi, että LAPE-toimijat maakunnissa ja valtakunnallisesti näkivät valinnanvapausratkaisussa tällä hetkellä enemmän riskejä kuin mahdollisuuksia tähän palveluiden kokoamiseen. Ja myöskin nämä tiedot on välitetty niin poliittisille päättäjille kuin virkamiehille, ja toivon mukaan otetaan huomioon tässä valinnanvapausratkaisujen loppuviilauksessa. Vastaajat kokivat, että tämmöisissä kevyissä palvelutarpeissa nyt ne esitetyt mallit voi tuoda lisäarvoa, mutta silloin, jos on kyse monialaisista ongelmista ja etenkin erityispalvelujen ja peruspalvelujen yhteensovittamisessa, niin nämä esitetyt mallit ei ole vielä niin kuin tarpeeksi toimivia. Eli tavallaan olemme tiedostaneet sen, mitä Eeva-Maijakin tuossa alussa totesi, että näissä kärkihankkeissa ja reformissa on tietyn sorttisia jännitteitä, joita koitamme niin kuin parhaamme mukaan ratkoa ja myöskin viestittää täältä LAPE-näkökulmasta niitä meidän asiantuntemusta tähän sote-valmisteluun. Yksi riski on myöskin se, että miten perheen asiakkuus saadaan toimimaan kokonaisuutena paremmin sote-uudistuksessa. Tästä tuli paljon palautetta myös tuossa kyselyssä, johon suuri osa teistäkin varmaan vastasi, että nähtiin, että pitäisi olla paremmat välineet niille perheen suunnitelmien, perheasiakkuuden kokoamiselle. No, tietyn sorttinen riski siihen, että lasten, nuorten, perheiden korjaavien palvelujen kustannukset eivät alenekaan sillä tavalla kuin on oletettu, on se, että jos toimitaan ja valmistellaan asioita liian sote-keskeisesti, että lasten, nuorten, perheiden arki ja itse asiassa se, niin kuin Markku alussa esitteli, niin se myöskin taloudellisesti panostusten painopiste on kunnassa ja arki on siellä kotona, koulussa, kaveripiirissä, harrastuksissa, varhaiskasvatuksessa ja kuinka me saamme sen OKM, STM, sivistyksen, soteen, kunnan, maakunnan, jossakin asioissa myöskin työhallinnon puolen yhdyspinnat, rajapinnat toimimaan, niin ratkaisee todella paljon. Ja lisäksi se, että vaarantuuko järjestöjen, seurakuntien vapaaehtoistyön mahdollisuudet, saadaanko sitä toimimaan niin yhdessä tämän niin yksityisen markkinaehtoisen toiminnan logiikan kanssa, millä tavalla erilaiset avustusjärjestelyt ja muut saadaan kunta-maakunta yhdyspinnossa toimimaan, niin on todella tärkeitä LAPEn näkökulmasta. Keskeinen on myöskin se, että vaikka digipalvelut varmasti lisääntyvät, niin saadaanko niissä aikaa järkevä työnjako siitä, että mitä hoidetaan valtakunnallisesti ja mitä maakunnallisesti. Verkostojen johtamisen osaaminen erityisesti täällä lasten ja perheiden näkökulmasta, erilaisten sopimusmenettelyjen hallinta tulee olemaan todella keskeistä. Jos ajatellaan vaikka tuota perhekeskustoimintamallia, niin siinä tapauksessa, että neuvola päätyisi valinnanvapauden piiriin, mitä tosiaan ei ole vielä ratkaistu, niin maakunnaltahan tullaan vaatimaan ihan niin kuin erityistä tämmöistä hybridiperhekeskusmallin johtamisen taitoa, että kuinka sovitetaan eri tavoin julkisen yhtiöiden palvelut, yksityisten yhtiöiden palvelut, maksuseteli yrittäjien
palvelut, vapaaehtoistoiminta, järjestöt ja seurakunnat yhteen. Ja oikeastaan tässä, että millä tavalla me Lapessa rakennamme sitä lapsi- ja perhelähtöistä siltaa kunnan ja maakuntan toimintaympäristössä, niin oikeastaan nämä meidän keskeiset kehittämiskokonaisuudet on juuri sitä sillanrakentamistyötä, jota te siellä maakunnissa käytännössä teette ja alatte puurtamaan yhdessä niiden sote-valmistelijojen toiselta kunnan toimijoiden kanssa. Varhaiskasvatuksen ja soten yhteistyö yhdessä järjestöjen kanssa on keskeinen. Koulu- ja oppilaitos, siihen kiinnittyvät hyvinvointipalvelut, millä tavalla yhteensovitetaan maakunnan vastuulla oleva kouluterveydenhuolto ja toisaalta kunnan vastuulle jäävä kuraattori- ja psykologipalvelut esimerkiksi. Ja miten erityisen tuen ja vaativammat palvelut sitten jalkautuvat sinne lasten ja perheiden arkeen. Laitoin tuohon niin kuin näkyville myöskin ohjaamopalvelut nuorten palveluiden kokonaisuutena, jota nuorisotakuu kärkihankkeen yhteydessä kehitetään. No, teemme kunta-maakunta sillanrakennusta kyllä myöskin muilla tavoin täällä valtakunnallisena kehittämisenä. Parhaillaan on ihan äskettäin nimitetty tämmöinen tai työryhmä asiakastiedon paremmasta kulkemisesta sivistys sote, osin myös TEM sisäministeriön rajan yli, johon on mukana myöskin Lapea maakunnallisten toimijoiden edustajia, jossa pyritään ottamaan oppia tämmöistä hyvinvoinnin integroidut toimintamallit kokeiluista, joita on ollut nyt, jotka päättyi viime vuoden lopussa. Eli kyse on asiakassuunnitelmien yhteensovittamisesta. Tavoitteena on myöskin asettaa tänä keväänä työryhmä OKM, STM, TEM ja myöskin Kuntaliitto niin kuin yhteistyönä, jossa lähdettäisiin käymään läpi kunta, maakunta, sivistys, sote, johtamisen ihan näitä konkreettisia yhteyspintoja niin juuri koulun ja oppilashuollon, soteen, perhekeskuksen toimintaympäristössä. Toimintakulttuurin kokonaisuudessa kehitetään lapsibudjentointikehitystyötä, eli menojen seurannan välineitä sillä tavalla, että sekä kunnan että maakunnan lapsiin kohdistuvat panostukset pystyttäisiin seuraamaan kokonaisuutena. Lasten hyvinvoinnin seuranta, indikaattoritiedon kehitystyötä tehdään tukemaan kunnan ja maakunnan hyvinvointiraportointia, että se toimisi mahdollisimman hyvin yhteen. THL lanseeraa luottamusta suojelun lasta verkkokoulutuksen viranomaisten väliseen yhteistyöhön. Teimme nyt alkuvuodesta kyselyn sähköisistä palveluista kunnille ja järjestöille. Sitä ei ole vielä ehditty raportoimaan. Tehdään järjestöjen sopimusmenettelyistä kartoitustyötä ja kaiken kaikkiaan olemme tiivistäneet vuorovaikutusta sote-valmisteluun ja muiden kärkihankkeiden kanssa. Ja meillä oli nyt alkuvuoden aikana kaksi tämmöistä työpajaa, johon osallistui kaikki hallituksen lasten, nuorten, perheiden kärkihankkeet. Ja lähdimme siinä niin kuin luomaan semmoista yhteistä näkyä ja myöskin sitä yhteistä käsitystä lapsesta, jota haluamme viedä eteenpäin. Ja minusta oli hyvin tärkeä johtopäätös siinä, että niin kuin yhdessä kirjasimme, että ne haasteet, joita on, ei liity ensisijaisesti lainsäädäntöön, vaan erilaisiin toimintakulttuureihin, erilaisiin ihmis- ja lapsikäsityksiin, syvään juurtuneisiin, vakiintuneisiin toimintatapoihin eri professioiden hallintokuntien välillä, joiden uudistamiseksi on tarpeen tehdä hyvin pitkäjänteistä yhteistyötä ja vuoropuhelua. Ja hyvin montaa kautta tuli esille niin kuin arvio siitä, että ammattilaisten osaamisen uudistaminen on itse asiassa tässä niin kuin hyvin keskeinen väline, jolla tullaan myöskin oppilaitosten, niin ammattikorkeakoulujen, yliopistojen ja toisen asteen oppilaitosten mahdollisuuksiin tukea tätä toimintakulttuurin uudistumista. Ja itse asiassa näillä ministeriryhmien, niin osaamisen ministeriryhmän kuin hyvinvoinnin terveyden ministeriryhmän ja hallituksen strategiaistunnonkin käsittelyssä on ollut nämä kaksi keskeistä tämän lasten, nuorten, perheiden kärkihankekokonaisuuden johtopäätöstä, että mitä haluamme lähteä nyt viemään eteenpäin, eli luomaan yhteistyömalleja lapsi- ja nuori-perhelähtöisille palveluille, hyödyntäen myöskin elämänkaariajattelun mahdollisuudet niin kunnan, maakunnan kuin valtioneuvostonkin tasolla. Ja myöskin haluamme selvittää tämmöisen asiakaslähtöisen vaikuttavuus- ja kustannustiedon tuottamista sektorirajat ylittäväksi. Ja toimintakulttuurin uudistamiseksi on tavoitteena työstää lapsikäsitystä ja teoreettista perustaa, mihin Lean puheenvuoro antoi hyviä näkökulmia ja
ja taustoja ja virikkeitä. Ja tarkoituksena on myöskin kartoittaa ja tunnistaa niitä uusia osaamistarpeita ja vaatimuksia, mitä tämmöinen aidosti lapsi, nuori ja perhelähtöinen palvelu edellyttää. Ja lähdemme myöskin vuoropuheluun tässä asiassa opetuksen järjestäjien kanssa tämän kevään aikana. Ja oikeastaan tämä, eli aika, tosiaan aika monenlaista leikopalikkaa on nyt hakuisessa, ja varmasti näitä palikoita vielä haetaan tässä muutamien kuukausien, ja varmaan niin tämän tulevan kahden vuoden LAPE-muutostyökaudenkin aikana, että tietyn sorttisen semmoisen epävarmuuteen joudutaan tottumaan ja sitä sietämään, mutta että se antaa toisaalta mahdollisuuksia aika paljon luovuudelle ja myöskin semmoiselle innovoinnille, ja sitä meidän on hyvä käyttää, ja toivon, että te maakuntien LAPE-toimijat niin pidätte sitä lapsilähtöisyyden lippua korkealla myöskin ihan siellä konkreettisessa uudistustyössä, ja joita maakunnassa tehdään. Kiitos. Kiitoksia. Mä lupasin sen ruokailun 7 yli, ettei nyt juosta siellä mihinkään. Tässä on vielä 3 minuuttia aikaa. Okay. Täällä on tullut Twitterissä viimeisin huomio. Näitä mietitään myös meillä. Mitä tapahtuu, kun muutoksen erillisrahoitus päättyy? Tavoitteenahan on, että sen 2019 jälkeen, että me oltaisiin saatu vietyä näitä, että me oltaisiin niin uskottavia ja vakuuttavia tässä uudistamisessa, että maakunnat ottaa tavallaan omakseen niitä toimintamalleja, joita kehitämme. Ja tavoitteena on toki myöskin tässä, kun käydään tätä yhdyspinta-arviointia läpi OKM, STM, Kuntaliitto-akselilla, niin siinä täytyy myöskin arvioida se, että onko tarpeen jotakin lakeja muuttaa niin, että se luo pysyviä rakenteita niiden tämän hankekauden aikana testattujen ja hyväksi koettujen toimintamallien niin kuin vakiinnuttamiseksi. Että jos mä vielä koitan jäsentää, että kun nyt on eduskunnassa se järjestämislaki ja maakuntalaki, sitten se menee se valinnanvapauslaki, nehän on tavallaan semmoinen todella niin kuin ylätaso. Sittenhän meillä tulee prosessi, jossa ne kaikki substanssilait käydään läpi ja kammataan, että pitääkö niitä muuttaa näiden uusien järjestämisvastuiden takia. Niin siinä on se kohta, jossa niin kuin me näemme, että on niin kuin mahdollista sinne substanssilainsäädäntöön myöskin niin kuin tuoda niitä täällä LAPEssa testattuja, hyväksi koettuja sisältöjä. Esa. Kiitos. Esa Ivonen Mannerheimin lastensuojeluliitosta. Järjestöjen puolesta haluaisin sanoa, että tässä LAPEn muutosohjelmassa on todella hyvin niin kuin järjestöt mukana, niin valtakunnallisesti kuin alueellisesti ja näissä maakuntien hankkeissa. Mutta sitten tähän sote-uudistukseen liittyen mä haluaisin järjestöjen puolesta tuoda erittäin niin kuin vakavan huolen siitä, että tämä järjestöjen ja maakuntien yhteistyö, että sitä ei ole millään tavalla tätä sote-järjestämislaissa niin kuin huomioitu. Että sote-järjestämislaissa 7 pykälässä, joka on siis eduskunnan käsittelyssä, niin pykäläehdotuksessa 7 on kunnan ja kunnan on todettu, että kunnan tulee tehdä järjestöjen kanssa yhteistyötä, mutta 8 pykälässä, jossa on niin kuin maakuntien hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen maakunnissa, niin siellä sanotaan vaan, että sitten maakunta tukea kuntia hyvinvoinnin ja terveyden edistämisessä, ja tätä kumppanuutta ei ole, ja tämä asettaa vakavaan vaaraan sen, voi sanoa, järjestölähtöisen auttamistyön, mitä tehdään, ja sitä tehdään hyvin paljon semmoista niin kuin suoraan sosiaali- ja terveydenhuoltoon, sosiaali- ja terveyspalveluihin liittyvää ja alueellista, joka niin kuin tavallaan olisi hyvin tärkeää, että varmistetaan sote-uudistuksessa, että sekä kunta että maakunta, eli kaikki kunnat, kaikki maakunnat tekevät yhteistyötä järjestöjen kanssa ja voivat myös tukea sitä järjestölähtöisen auttamistyön edellytyksiä. Kiitos. Kiitoksia. Ja tähän Esan kommenttiin nyt sitten päätetään tämä aamupäivä. Omalta osaltani kiitoksia ja miellyttävää ja etenkin iloista päivää teille.